Koska nyt on kierrätetty kaikki boss fightit niinku periaatteessa. No niin, no toihan se on se sama mikä oli siinä Adventureissakin. Ha? Niin se pitää osua tohon. Mihinkä? Tämä on sama juttu kuin siinä Adventureissa, että mihinkä kohtihan se pitää osua tohon ohtaan. Se hitboxi, että se on siinä. Joo, se on jossain tuossa otsan seutuvilla se. Ei saa osua niinku tuohon. No. Joo. Ei saa osua nenään, ei saa osua tuohon kruunuun, vaan pitää just osua tuohon. Just. Mielestäni kyllä nytkin oli aika niinku... I'll be back! No, se tuskin tähän loppuun. Ei se nyt noin helppo voinut vikaa bossi. No. Ai sitä voi tohon päähänkö muka sitten? No lolla. Ilmeisesti sitä piti tohon päähän. Minä muistelin, että siinä Adventureissa ainakin sitä ei pystynyt siihen päähän lyömään. Mutta se piti just johonkin tohon silmäkulmaan otsa. Mutta näköjään tota voi päälle vaan hyppiä. Hei. God damn it. Hei. Get away. Ei, tuohon piikki ei saa ainakaan sun. Voitko nyt? Joko nyt kuoli? I'll be back. Se tulee aika monta kertaa backiin vissiin. Tai sitten ei. I'll be back. Mua palloko on nyt pelastettu. Se oli Bonk's Revenge. Onna kyllä, enä kyllä... Pitkiä on, eikä vaikeita nää Bonkit, mutta... Jollain tavalla silti, vaikka nää ei oo vaikeita, nää on miellyttäviä pelata. Hyviä. Hyviä pelejä. R-Type on Iremin peli vielä, okei. Se on semmonen peli, mitä mä en tiedä, uskaltaanko ikinä koittaa, Esko. Ei oo ihan silti helppoimmasta päästä varmasti. Se oli sitten taas numero 59. Näitä rupee menemään liukuhihnalta läpi tässä. Saa ottaa viimeisen... Viikon aikana jo varmaan lähemmäs 10 mennyt. Nyt kiehuu kahvivesi käymään heittämässä purupporisemaan. Joo. Mä laitan ihan just ton spinwheelin pyörimään kohta, että katsotaan mikä peli seuraavana valikoituu. Katsotaan kerkkiinkö mä hirveästi tässä kyllä enää voi. Pikkuset kerkkiin kovaa koittaa. Riippuu vähän mikä peli valitaan seuraavana. Hei.
Siellä tulikin tässä vielä yksi, enpäs laita vielä, koska siellä tuli, että see you again, teksti vielä sitten. En laitakaan vielä spinwheelia. Mut joo, se oli Bonk's Revenge Game Boylle.